Hei kaikki, tervetuloa Astro Devamiin. Astro Devam on johtava parhaiden energiahoitopalvelujen ja tuotteiden toimittaja. Olet varmasti miettinyt, entä jos olisi työkalu, joka tekisi työstäsi helppoa ja voisi auttaa sinua olemaan tehokkaampi ja tuottavampi. Varsinkin tehtävissä, jotka vaativat intuitiota ja psyykkisiä kykyjä. Tällainen työkalu olisi arvokas voimavara kaikille, jotka haluavat parantaa suorituskykyään ammatissaan. Aura Scanner voi tehdä kaiken tämän puolestasi. Puhutaanpa Aura Scanner Machinesta ja 10 syystä, miksi sinun pitäisi ostaa se vain Astro Devamista. Mutta ennen sitä tiedetään, mikä aura on. Aura on sähkömagneettisen säteilyn kenttä, joka ympäröi kaikkea elävää. Se koostuu erilaisista energiataajuuksista ja kertoo ihmisen fyysisestä, emotionaalisesta, henkisestä hyvinvoinnista. Ei vain sitä, auraa on myös paikoissa. Esimerkiksi paikassa, jossa monet ihmiset ovat olleet onnellisia ja rakastettuja, voi olla positiivinen aura, kun taas paikassa, jossa monet ihmiset ovat kokeneet kärsimystä ja traumaa, voi olla negatiivinen aura. Auraskanneri on hyödyllinen työkalu ihmisen tai paikan energian ymmärtämiseen ja sitä kautta sopiviin toimenpiteisiin auraenergian vahvistamiseksi. Esimerkiksi parantaja voi ehdottaa sinulle harjoituksia tai kristalleja, jotka auttavat sinua nostamaan värähtelyäsi ja lisäämään energiatasosi, jos sinulla on tylsä tai tumma aura. Eikö olekin ihmeellistä? Auraskannerit toimivat tyypillisesti vangitsemalla henkilöä ympäröivän sähkömagneettisen kentän ja analysoimalla sitten auran energiaa. Katso lisätietoja koko auraskannerin soittolistasta, joka on annettu kuvauksessa. Auraskannereita käyttävät usein parantajat ja energiatyöntekijät auttamaan asiakkaitaan diagnosoimaan ja hoitamaan. Niitä voidaan käyttää myös henkilökohtaiseen kehitykseen, jotta ihmiset oppivat lisää itsestään ja omasta energiastaan. Monet ihmiset uskovat nyt auraskannerien voimaan muuttamaan elämäänsä. Saamme tälle työkalulle suuren kysynnän yli 120 maasta. Tässä on esimerkkejä auraskannerien käytöstä. Syy 1. Astro Devam Aura Scanner on parempi kuin muut dowsing-instrumentit, kuten dowsing-tangot, heilurit ja laser-antennit. Tämä johtuu siitä, että se on edistyneempi, tarkempi ja monipuolisempi. Syy 2. Astro Devam Aura Scanner on myös olennainen työkalu astrologeille, parantajille, selvänäkijöille, okkulttisille asiantuntijoille, reikin harjoittajille, lama feran parantajille, pranic-parantajille, vastu- ja feng shui-asiantuntijoille. Se auttaa heitä ymmärtämään paremmin asiakkaidensa energiakenttiä ja tarjoaa heille tehokkainta paranemista ja ohjausta. Syy 3. Sitä käytetään valitsemaan paras vaihtoehto avioliittoa, työtä, omaisuutta, työntekijöitä ja muita tärkeitä elämänpäätöksiä varten. Analysoimalla eri vaihtoehtojen energiakenttiä voit tehdä tietoisempia ja intuitiivisempia päätöksiä. Syy 4. Tehokkain työkalu paranormaalien energian, henkien, sielujen ja negatiivisten energioiden tunnistamiseen. Tämä johtuu siitä, että se pystyy havaitsemaan hienovaraisia energiamuutoksia, joita muut työkalut eivät pysty. Syy 5. Paras työkalu geopaattisten stressivyöhykkeiden määrittämiseen ja hallitsemiseen. Geopaattiset stressivyöhykkeet ovat negatiivisen energian alueita, jotka voivat aiheuttaa erilaisia terveysongelmia. Käyttämällä Astro Devam Aura Scanneria voit tunnistaa ja neutraloida geopaattisia stressivyöhykkeitä luoden harmonisemman ja terveellisemmän ympäristön. Syy 6 on erittäin tehokasta etsiä kadonneita esineitä, kadonneita henkilöitä, löytää kultaa tai vastata kysymyksiin. Tämä johtuu siitä, että se pystyy hyödyntämään universaalia energiakenttää, joka sisältää kaiken tiedon. Syy 7. Tutkijat, lääkärit, valtion virkamiehet, ravitsemusasiantuntijat, teollisuusasiantuntijat ja yritykset käyttävät sitä tutkimus- ja muuhun työhön ammatissaan. Syy 8. Paras koulutus arvostetulta Kalki Krishnan Sirilta, hän on maailmankuulu auraskannerin ja energiaparannuksen asiantuntija. Hänen koulutus on kattava ja informatiivinen ja se opettaa sinulle kaiken, mitä sinun tarvitsee tietää auraskannerin tehokkaaseen käyttöön. Syy 9. Astro Devam Aura Scanner on maailman rakastetuin auraskanner, jolla on erittäin positiivisia arvosteluja kaikilla alustoilla. Tämä johtuu siitä, että kyseessä on korkealaatuinen tuote, jonka takana on tyytyväisyystakuu.
Syy 10. AstroDevam Aura-skannerilla on takuu laadusta ja tuloksista. Tämä tarkoittaa, että voit olla varma, että ostat korkealaatuisen tuotteen, joka antaa sinulle haluamasi tulokset. Tämän lisäksi voit käyttää sitä henkilökohtaiseen kehitykseen, koska oppimalla lisää aurastasi voit saada käsityksen persoonastasi, tunnetilastasi ja yleisestä hyvinvoinnistasi. Voit helposti tietää, kuinka aurasi muuttuu päivästä toiseen, kun työskentelet henkilökohtaisten kehitystavoitteidesi eteen. Tässä on joitain erityisiä vaiheita, joiden avulla voit käyttää auraskanneria henkilökohtaiseen kehitykseen. Ensimmäinen askel on ostaa auraskanneri AstroDevamilta. Seuraava askel on oppia käyttämään auraskanneria. Tätä varten sinun tulee osallistua asiantuntijoidemme järjestämään hämmästyttävään verkkokoulutukseen. Kun sinusta tulee auraskannerin asiantuntija ja osaat käyttää auraskanneria, voit skannata auraasi. Skanneri lukee kehosi ympärillä olevan energiakentän ja antaa sinulle lukeman auraenergiastasi. Tämän jälkeen voit analysoida auraenergiaasi ja ryhtyä toimiin tukkeutumisen tai epätasapainon poistamiseksi. On monia erilaisia tapoja poistaa auratukoksia, kuten meditaatio, jooga tai ajanvietto luonnossa. Joten jos etsit tehokasta ja monipuolista työkalua energiakenttien mittaamiseen ja analysointiin, AstroDevam Aura Scanner on täydellinen valinta sinulle. Tilaa tämä upea laite nyt. WhatsApp tähän numeroon näytöllä tai lähetä meille sähköpostia tähän sähköpostiosoitteeseen. Jos haluat ostaa suoraan verkkosivustoltamme, käy alla olevassa kuvauksessa olevasta linkistä. Älä unohda tilata säännöllisiä päivityksiä. Kiitos katsomisesta.